Hei nyt tervetuloa, mä esitän mun kepparit. Tässä on S ja S on 13-vuotias, niin Mustangi. Tässä on niinku Lemmo ja Lemmo on Lemmo on niinku Appalousa Ori. Ja sitten Lemmo on Lemmo on 8. Täällä on Jonna ja se on Suomen hevonen. Jonna vasta jotain 8. Täällä on Mimmi. Niin Mimmi on Suomen hevostamma. Ja Mimmi on jotain 23. Täällä on Dingo. Ja Dingon rotusta ei ole hajua. Ja Dingo on niinku 4. Tässä ei tauottu videoita. Eli sitten tässä on Susa. Ja Susa on jotain 23-vuotias tamma ja se on Appalousa. Täällä on Viima ja Viima on risteytysponi tamma. Ja Viima on mun yksi ensimmäisestä kepparista, niin sen ikä on jotain 16. 16 ei ole tarkka tieto. Tässä on Mokka. Ja Mokka on niin ison hevostamma. Ja Mokka on niin Mokka oli 6. Ja sitten täällä on Dino. Se Dino on niin Norjan vuodenhevonen ja Dino on Ori. Ja Dino on maksanut vähän kaverilta. Ja Dino on Dino on 6-vuotias niin risteytysvuodenhevonen. Dino on tästä hiukset päästä. Ja tässä on mun lemppari. Sen nimi on Prinssi. Ja Prinssi on niinku isoni hevosponi. Ja Prinssi on niin 12-vuotias poni. Ja sitten täällä on Masa. Ja Masa on Islannin risteytysponi. Toi pitäisi korjata. Masa on 2-vuotias. Ja täällä on Littriman. Ja Littriman on risteytysponi. Ja sitten toi pitäisi korjata. Ja sitten täällä on reikiä. Ja Littriman on sekoitettu tohon Islannin mun hevoseen. Ja sitten tuohon Mustangiin, niin sitä se toi tämmönen. Ja se on 4. Tää on yksi uusimmista tulokkaista. Sen nimensä on Rufus. Ja Rufus on 2-vuotias Belgian ratsuhevonen. Ja Rufus on 3, ja se on mun tekemä. Ja kaikki on sitten mun heppoja. Sitten on seuraavaksi hän. Hiukset toisaan, kun mä oon pessyttänyt. Hän on Etso. Ja Etso on niin joku risteytys. Ei vaan se on joku puolivärinen ori. Ja sitten sekin on aika uusi. Mä oon ostanut sen 4 kuukautta sitten, niin se muutti vaan meillä. Noin. Sitten tässä on Aamo. Ja se on Appalousa, se on risteytysponi. Se on Appalousa että niin Shetlandin ponia, niin siitä tuli tämmönen. Ja Aamu on vasta 4. Ja se äiti vasta toi Susa. No ihan on 3-vuotias Belgian ratsuhevonen. Se on mun yksi vanhimmista. Tässä on Pessä. Pessä on niinku risteytysponi. Joku risteytysponi Ori. Ja Pessä on 4. Siinä on sitten läheskään kaikki. Täällä on Savo. Ja Savo on Suomen hevonen. Ja Savo on ostanut jotain. Savon ollaan meillä vuoden. Niin ja sitten Savo on jotain 14. Oli jo. Belgian vuonhevonen. Yrittää olla vuonhevonen, mutta se on vähän niinku epäonnistunut.
Se on vasta niinku 2 ja mä en yhtään seurata sitä. Muutenkin ajattelin ehkä sen korjata ensi kesänä. Ja tässä on tämä Ikaros. Ja Ikaros niinku 14-vuotias Islannin hevosruuna. Sori kori. Täällä on Tähti. Tähti on 2-vuotias. Niin joku sekalainen poni. Täällä on Cowboy. Cowboy on mun yksi vanhemmista. Mä ostin sen yhdeltä kirpparilta. Niin se on ollut jo 2 vuotta. Ja sitten Cowboy on jotain 16 V. Täällä on Mea. Ja Mea on Shetlandin poni Tamma. Ja se on jotain 13. Oho, 19. Täällä on Hulleisa herra urheiluponi. Se on nimen Tärski. Ja se Tärski on niin 9-vuotias Shetlandin poni Ruuna. Tärski on mun yksi semppareista. Tää on yksi uusimmista Rufuksen ja Unen kanssa. Mä sain tän mun yhdeltä kaverilla. Ja tän pää on lähdössä. Ja se hänen nimensä on Pinni. Ja Pinni on 2-vuotias, niin se on Falapella. Ja se on. Täällä on Jaska. Jaska on Suomen hevonen. Ja Jaska on 23. Ja sitten täällä on kuka hemmettä oli hyvä? Hän nimi oli Kapu. Ja Kapu on niin 14-vuotias, niin pelkää rotsahevonen. Vaikka se ei sellaista, niin mä voin keksin näistä. Sitten täällä on suorastaan ratkaa. Tässä on niinku Samira. Ja Samira on Shetlandin poni Tamma. Ja Samira on 14. Tai aina Samira oli 4. Ei ole 14. Ja sitten täällä on Mallu. Mallu on mun aivan ensimmäisestä. Mallu on Shetlandin poni Tamma. Ja sitten Mallu on niin. Mallu on jotain 34. Joo, jotain 34. Niin. Sinne menee sinne. Täällä on mun uusin heppa. Sen nimi on Uljas. Ja Uljas on aika ruma. Paitsi, no ei se on niin ruma, mutta ei se on niin hirveä. Ja Uljas on 1-vuotias, niin melkein ratsuhevonen. Täällä on tämmönen. Tän nimi on Salmiakki. Mä kysyn, miksi tän hiuksella tässä, koska se on kaljakohta. Ja sitten se on niin, se on niin panitomma. Ja se on 13. Täällä on Hani. Hani on vähän korjattu. Hanin moitteen on lopettaa ehkä. Se on vielä niin kuin mä haluan sitä. Niin Hani on 12 vuotta. Ani on 41-vuotias. Ja se on melkein heppa. Täällä on Vappu. Ja Vappu on 5-vuotias hulluponi. Vappu rakastaa tehdä pukkia. Ja sitten Vappu on tommonen villi mustangi. Ja sitten se oli tätä sotkua. Mä yritän tässä vielä siivota. On Toska. Toska on 3-vuotias. Niin se toinen poni Uri. Tuo on Tamma. Hänellä on Mini. Mini on 2-vuotias. Falapella. Mä en yhtään tiedä, missä on mun yksi. Noniin. Ja sitten mä päästän esittämään näitä. Tässä on Muffe. Ja Muffe on Tinker Tamma. Ja Muffe on jotain 19. Tässä on Star. Ja Star on 12-vuotias Suomen hevos Tamma. Ja Star on yksi lemppari.
Sieltä vankkussa. Ja sitten hän on Ruby. Ja Ruby on joku risteytysjeppa. Ja Ruby on 20. Ja Ruby on mun ensimmäinen hevonen pallon lisäksi. Ja sitten täällä on katseppa. Se on huono laatu, koska mä kuvan tämmöisellä puhelimella. Ja tässä on Jolli. Jolli on Tarsmonin hevonen. Ja Jolli on jotain 20. Vai Jolli on 19. Täällä on viimeisenä kaikista mun nuorukaisin tällä hetkellä ei ole. Hän on Aleksi. Ja Aleksi on friisiläinen. Ja se on kaunis ori. Okei, moikka!